niin, mitä Mikko Sipulalle kuuluu? No, Mikko Sipulalle kuuluu hyvää. 2015 on ollut yksi varmaan mun elämäni kiireisimmistä keikkavuosista. Keikka on ollut noin 200 kappaletta. You can call me what you want. You can beat me like a drum. Jossain vaiheessa sitä keikkailua niin tuli sitten se meininki, että haluaisin tehdä jotain omaa ja olla mukana kirjoittamassa niitä biisejä ja luoda jotain uutta. Et nyt on kuitenkin mennyt jokunen vuosi niin kuin niistä edellisistä julkaisuista ja tuntuu, että aika on kypsä nyt tehdä jotain ihan omaa. Tämä Englanti-Suomi-maaottelu niin sanotusti tuossa, millä kielellä lauletaan, niin se Suomi oli vähän semmoinen kokeilumeininki. Mä en ollut ikinä ennen suomeksi vetänyt ja se tuntui silloin hyvältä idealta, eikä se mun mielestä mikään niin kuin, tuhoon tuomittu homma ollut missään vaiheessa, mutta loppupeleissä kuitenkin, kun mä oon enimmäkseen tai oikeastaan aina laulanut englanniksi, niin se tuntui jotenkin sitten kotosammalta ja enemmän omalta se homma. Plus, että sen lisäksi niin englannilla voi mennä joka puolella maailmaa. Suomen kielellä voidaan mennä nyt suurin piirtein vaan Suomessa. Always looking for a fight ever since I was a child. Tämä uusi laulu on vähän tämmönen uudelleen syntymismeininki, että mä näen sen vähän semmosena, että niin kuin vastoinkäymisten ja tsemppailun jälkeen niin uuteen nousuun ja hyvällä fiiliksellä. Mä halusin siihen musavideoon jotain semmoista, mikä kuvastaa vähän mun omaa taustaa ja tässä tapauksessa niin ensinnäkin kun on aina tehnyt niin sanottuja duunarihommia ja ennen musaa ja tehnyt paljon omilla käsillä ja näin. Ja sen lisäksi olen itsekin harrastanut moottoripyöriä ja vanhoja jenkkiautoja joskus aikoinaan, niin toi tuntui hyvältä idealta. Siinä vaiheessa, kun alkoi itse osallistumaan biisin tekemiseen, niin jollain tavalla niin se tuntuu kyllä enemmän omalta ja sen takana pystyy seisomaan 100% verrattuna siihen, että joku biisin kirjoittaja jossain päin maailmaa on tehnyt sulle biisin ja sit sun pitäisi niinku siitä niinku laulaa raita, joka on periaatteessa kuitenkin vaan sen biisin tekijän biisin coveri. Eli tässä tapauksessa niin tää on semmoista kamaa, mikä on tullut kuitenkin niinku osittain meikäläistäkin. Joo, eli se olisi toi tyylisesti, niin sanoisin, että toi ehkä on kuitenkin jonkunlaista jenkkirokkia toi homma, mutta kuitenkin ehkä modernilla touchilla ja oman tyylisesti. Mulla on ollut aikoinaan tosi paljon esikuvia Eddie Vedder ja Pearl Jamista, Foo Fighters. Sitten jos mennään vähän uudempiin jätkiin, niin John Mayer ja tämmöisiä jenkkiartisteja. Ja ne on jollain tavalla muokannut meikäläisen sitä omaa tyylitajua, minkälaista mä haluaisin tehdä. Turha on tehdä biisiä, joka on jo tehty, mutta vaikutteita voi aina ottaa kaikista noista ja muokata siitä oman tyylinen homma. Tulevaisuudessa meikäläisen vinkkelistä nähty tämä homma menisi niin, että lisää biisejä tehdään koko ajan ja keikkailun salliessa niin niitä äänitellään ja kun seuraava helmi tulee, niin julkaistaan se ja siinä vaiheessa kun niitä on tullut tarpeeksi, niin julkaistaan lukuleja. Nyt on vaikea sanoa, milloin saadaan editoitua kaikki valmiiksi, mutta maaliskuun aikana tulee uusi biisi ja ei muuta kuin jakoon vaan.